59 on pelattu ja paikka, Vehkaojan paikka, mutta suoraan syliin maalivahti Ramsinille ja Ruotsin vastaisku ja siinä oli lähellä, todella lähellä Fredrik Juringilla ratkaisun paikka. Toiseen suuntaan mennään, Hyvärinen tulee! Maailmanmestaruus! Suomen Tero Tiitu ratkaisee ja Riikki Hyvärisen esityö hakee vertaistaan kuin Tero Tiitu ratkaisee kaikki nämä vuodet 95 tulleen Euroopan mestaruuden jälkeen. Se on odotettu tätä hetkeä ja Tero Tiitu ratkaisee. Suomi nousee sittenkin maailmanmestaruuteen oltuaan jo 4-6 tappiolla ja voittaa kultaa Prahanillassa joulukuussa 2008. Yleisö on pompannut ylös ja juhlii Suomen ensimmäistä miesten MM-kultaa. Tero Tiitu, Tykki ja Riki Hyvärinen esityön tekijänä ratkaisevat turnauksen Suomen voitoksi. Hieno maali sinne. Hyvärisen näytetään, minkälainen kaveri hän on. Hän voi tehdä itsekin maali, mutta hän pelaa 100% varmasti tilanteen Tiitulle ja Tiitu ratkaisee maailmanmestaruuden meille tuossa tilanteeseen. Ja kaikkein eniten tässä maistuu se, että juuri edellisessä tilanteessa Jihde, joka on meidän ykkösurma ollut aina pitkä monessa ottelussa, niin epäonnistui omassa ratkaisupaikkaansa, että hän olisi voinut päättää MM-kisauransa. Voittomaali ei onnistu. Jurling seuraavassa tilanteessa ei onnistu. Henrik Toivonen keräsi itsensä ja teki tarvittavat torjunnat ja sen jälkeen Suomi iski. Ja jos nyt näin voi sanoa, puolitoista erää on helppo unohtaa. Suomi ansaitsi voiton. 9. kertaa suomalainen palloilujoukkue juhlii aikuisten maailmanmestaruutta. Jääkiekossa 95, jääpallossa 2004, naisten salibändissä 99 ja 2001 ja ringetessä 4 kertaa. Ja nyt miesten salibändin joukkue pääsee kohottamaan kannua ja suistaa Ruotsin valtaistuimelta. Ruotsi on aina ottanut kultaa, 6 kertaa aikaisemmin on pelattu ja vain tasapelejä on sen tilin tahrikkeena, mutta nyt on Suomi maailmanmestari lajissa, jossa se janosi tätä maailmanmestaruutta pitkään sen vuoden 1995 Euroopan mestaruuden jälkeen. Silloin rankkareilla Kroosteen otti kiinni, silloin Suomi pääsi juhlimaan, mutta sen jälkeen miesten puolella on vettä virrannut. Sitä on virrannut niin paljon, että moni ei edes muista, mutta nyt on koittanut hetki Suomen salibändille. Se tarvitsi tätä piristysruisketta maajoukkuetasolla kansallista sarjaa ajatellen ja tulevia MM-kisojakin silmällä pitäen. Mestarit Areenalla 2010 pääkaupunkiseudulla. Siinä on iskulause tuleviin koitoksiin, kun 2 vuoden kuluttua Suomi puolustaa nyt hankkimaansa titteliä. Sitä valmentaja